Ja tervetuloa tänne valokuvausprojektin äärelle. Hauta Gram Kullin tiloihin. Ja tänään meillä on ollut 3 päivää työn alla asetelmatyö, jonka kanssa olen tässä taistellut ja juossut ja kipittänyt ympäri Tornionmaa. Ja aiheenahan meillä on risteäisistä hautajaisiin. Ja tää teos menee Talonpoika Lallin digitaalisen julkaisun somisteeksi, jos näin voisi sanoa. Mikäli sikäli tää nyt sitten menee läpi sitten, ainakin ideana se meni läpi ja sitten se on mennyt kuitenkin läpi niinku, se on mallikuva, mitä mä olen tehnyt tässä pari päivää. Ja nyt kun olen saanut tuossa hoidettua asioita, niin on aika alkaa töihin. Projekti on alkanut siitä, että yhdessä olen ottanut kuvat Lallista kai. Tämä on siitä hyvä projekti ollut, koska tässä on niin saatanan paljon työvaiheita ja tekemistä ja yksityiskohtia. Ajattelin jopa, että olenko halunnut liian suuren palasen, mutta en usko siihen. Kyse on ristiäiset ja hautajaiset. Niin jokin sisälläni sykähti. Ja voimakkaasti. Vai mitä, Pirpa? Se miten tässä nyt on lähdetty sillä niinkö tää asia on lähdetty puimaan ja purkaamaan on sillä, että aluksi oli ideana, että menisin hautaustoimistoon utelemaan heiltä, että saanko ottaa kuvan, missä olisi ollut ruumisarkku, jonka päälle oltaisiin laitettu vaikka hieno risteyskattaus. Mutta minusta tuntuu, että siinä kohti oltaisiin menty mettään niin vitusti. Niin. Eiku, älä mene kultapiiri sinne. Äläkö mene äänityötä aivan. Niin. Katso, sitä on minun. Oltaisiin menty siinä kohtaa, koska se olisi vaikuttanut jollekin lapsen hautajaiselta. Ja sitä minä en halua. Ne on vitun ikävimpiä asioita minun mielestä. Niin saunassa keksin, että Juman kekka. Aihe, mistä olen pitänyt ja olen tutkinut, on symbolismi kuvataiteessa. Ja sieltä johtaa juurensa aiheeseen Vanitas, joka on asetelma. Asetelmakuvaus. Tietynlainen kuolemaan liittyviä aiheita, kelloja, pääkalloja. Ja siitä hommasta lähti sitten idea, että lähdetään rakentaa Vanitas-tyylistä tapausta, mutta koska meillä on myös ristiäiset tässä aiheessa, niin mehän täytyy rakentaa ristiäiset siihen. Eli otetaan se kuolema ja tämmönen syntymä ja elämä sit siihen. Ja otetaan sitten Lallin kuva siihen. Niin se onhan se sitten se. Ei se asiat ole aivan liian päivänselviä, koska vittu, että asiat ei ole ihan niin kuin ekalta silmäykseltä näyttää. Niin voitais katsoa sitten hieman sitä symbolismia. No mitä minä tässä nyt teen? Puran pöytä. Kävin eilen paikallisessa kukkakaupassa kysymässä, että hei, olisiko teillä kukkia ja nimenomaisesti kuolevia kukkia. Ja selitin tilanteen, että nyt on semmoinen valokuvausprojekti tulossa, johon tarvitsen nimenomaisesti kuolevia kukkia ja nuotuneita. Ja sieltä tuli viehättävä nainen, että hei, kyllähän heillä on. Pakkas mulla sitten niitä. Ja mikäpä se siinä? Kaappikellokin on mennyt saatana rikki tässä. Hyvät ei.
Mä teille parvekkeelta asti tippunut alakko. Mä olen sitä nostellut tässä pitkin sohvaa ja pöytää nyt. Sitten mä otan vähän kirjallisuutta. Käytetään, mutta ei näytetä mitään, koska tämä ei ole mikään. Ei vittu mitään. Ja meidän pitää olla Janiksen käpää. Meillä on täällä mustaa ja sitten meillä on täällä vähän vihreää sävyä. Vittu ei näy, saatana! Mitä nyt halutaan tähän lähteä? Eli miten me lähdetään rakentamaan tämmönen kompleksi? Siellähän on kamerani. No, lähtisin ensimmäisenä ottamaan täältä kaappikellon. Vai mikäli aikarauta tää onkaan. Voidaan laittaa hieman vinoon. Aika kellohan on ja pysähtynyt kello etenkin on symbolismissa semmoinen menehtymisen merkki. Jotta hän tulee näkyviin sieltä sitten pikkuisen paremmin. Tätä hautajaiskynttilä. Eli me saadaan ne noin. Nyt meillä on niinkö siinä periaatteessa meillähän on siinä nyt oleellisimmat. Eli meillä on nyt, no kellokin on vähän ylimääräinen tässä nyt, mutta meillä on kuitenkin, meillä on tuo esineet, eli kynttilä ja kastemaali. Että jos nostetaan tuommoinen kastemaali ja se on kirkasta, niin se ei tarvita välttämättä aina polvia. Silloin ei välttämättä heti jätä ryyppää. Mutta sitten on uurnat ja hautakynttilä, niin se luonnollisesti se viittaa sitten hautajaisiin. Ja olen teettänyt tällaisen kuvan Lallesta. Kuvan taulun, minkä olen itse ottanut Lallesta. Tää on vähän sellaista kiertoa. Onhan mun kamera päällä. Oo. Noin, meillä on Lalli on nyt siellä. Ehkä me haluamme kynttilän lisää sinne. Käytännössä katsottuna tuo näyttääks jo hyvältä, mutta kun hyvä ei ole kyllin hyvä, niin meidän täytyy alkaa tekemään lisää töitä. Haluan käyttää tällaista kuparipannu ja pannulle hinta. Kaikissa suomalaisissa juhlissa. No totta kai. Kahvi ja pannu. Ja mä sittenkin laittaa jonnekin tänne. Mulla olikin täällä kukkia jo valmiina. Vähän kuivaamassa. Totta kai. Voidaan laittaa nämä tänne.
Mm.